niin, Joona Rajala, nyt on lohkopelit takana ja valmistaudutaan välierään huomiseksi. Olet eka kertaa näillä leirillä mukana, niin kuinka on mennyt? Ihan hyvin, täällä on hyviä kavereita ja on ollut kiva pelata. Pelaat siinä keskikentän vaihtoa, joudut aika moneen rooliin siinä, niin miltä se tuntuu verrattuna seurajoukkueeseen? No, se on ihan kiva ottaa monia paikkoja siitä keskeltä ja olen tykännyt. Tuossa kun lähditte pois hallilta, niin kuulin, että joukkuekaveri puhui jostain apinasta ja selästä ja putoamisesta. Miltä tuntuu tällä, että neljäs maali kissin verkko? Se tuntuu aika vapauttavalta. Että oli aika paljon paikkoja viime peleissä, niin ihan hyvä, että tuli nyt tehtyä maali. Aivan oikein. Sitten näin, ja otetaan tuosta Jouni Luiro, meinasin sanoa Ville. Täällä mukana nyt ensi kertaa myös, niin miten oot omasta mielestä päässyt porukka mukaan? Kyllä mä ihan hyvin on päässyt. Mukavia jätkiä. Aivan oikein, ja oot ollut hyvänä tukena meidän ruotsin vahvistukselle Hugolle myös kielen puolesta. Joo. No, jos itse muistelet tuota peliä vielä, joka tuossa koettiin äsken, niin minkälainen fiilis jäi? Kyllä ihan hyvä fiilis jäi, mutta kyllä se aika sikamasta peli oli. Tiedän, että sä oot itse erotuomarina myös tuolla pohjoisessa, niin kuinka niin kuin tunsit siinä pelin aikana, minkälainen oli linja? No, kyllä se olisi voinut vähän parempi olla, mutta kyllä ne ihan hyvin meni. No, mites huomiseen lähdetään sitten vielä aamupalan kautta ja kohti tuota mitalipelejä, niin Joona, mitä arvelet, miten meille käy? No, kultaa otetaan. Entä Ville, onko sama ajatus? On kultaa. Hyvä, kiitos teille. Kiitos.